Se on Teemo siellä kaupassa, terve. Sulla on vissi jotakin... Tää nyt se Peräjärven kova jätkä olevina täällä. Onko tää osaks tää mitään? Mitä tää tulee? Tää romusakkaas tänne riehuma. Ei pitää. Laitetaanko sitä pullon jaloviina ja asbestihanska? Vai maistutko mieluummin pitkät yhdessä? Kyllä yks kyrvän syynä. Heitä ihtes mäkkeen, saatanan nurikka.
hyvää päivää ja tervetuloa Teemon kaappaan. Voi mittujen kevää! Oikein semmoista minun ussikkia tohon soja siellä ollenkaan. Onneksi et hänet se marjatta kuuluu, että se on hyvä kappale se. Mutta semmoista on kyllä enemmän.